can fida, her can fida. Can fida ya can fida, her can fida. Kasnale kur merdua, kasnale kur merdua. Ama var ne la maşin eskiyet ha, maşin arabeski, arabeski var ne o. Yo yo ne la. Siellä, ja se on niin kaukana Iranin hallituksella. Tämä näyttää olevan Vietnamin hallitus. Toinen maan hallitus se on. Ja se ei ole totta. Ja miksi? Miksi? Suomen hallitus tietää, että kaikki tietävät, mitä Iranin hallitus tekevät meille aina. Aina meidän nuoret ja meidän ihmiset menevät kuolleet. Me aina pyydämme vain rauhaa kaikille maille ja vapaus ja rauha. Mitä lisää me voimme tehdä? Onko me olemme terroristia tai he olevat terroristia? Kaatella kymmeniä kurdeja on pidätetty ja heillä on langetettu kuoleman tuomiota. 20. lokakuuta aamulla Habibullah Kuntaripur ja Reza Ismaili hiitettiin Iranin valtion toimessa vankilassa. Teloituksen syynä oli vihamielisyys Jumalan vastaan ja jäsenyys Bejakin puolessa. Iranin nykyhallinnon käynnistämä etnisen vähemmistöön kohdistava teloituskampanja ei kohdistu ainoastaan kurdeihin. Samana päivänä Etelä-Iranissa Belutsistanissa vankilassa teloitettiin 16 sunnimuslimista poliittista vankia. Vaadimme kansainvälistä yhteistä ja myös Suomen hallitusta seuraamaan tilannetta ja tuomitsemaan tapahtumassa olevan Iranin etnisten ryhmien oikeuksien puolta toimivien poliittisien vankien teloituskampanjan. Käynnistynyt dialogi ja diplomatia Lännen ja Ruhanin uuden hallituksen välillä ei saa peitää eikä estä Suomen ja kansainvälisten yhteisön reagointia ja puutumista käynnistyneeseen poliittisien vankien teloituskampanjaan. Olemme huolissamme siitä, että hiljaisuus ulkomaailman taholta merkitsevät käytännössä Iranin hallitukselle lupaa jatkaa teloituksia. Lähitulevaisuudessa uutiset uusista teloituksia tulevat lisääntymään. Kansainvälisen yhteisön on reagoitava nyt. Eläköön Kurdistan! Beji Kurdu Kurdistan! Beji Kurdu Kurdistan! Beji